Päivää ja tervetuloa! Tämä video käsittelee Kurjuuden kuningaskappaletta, mutta oikeastaan tämä video käsittelee sitä, että miten tällaisessa kantrahtavassa kappaleessa voi siellä taustalla soittaa kitaralla sellaisia ikään kuin sointuja, mutta ei kuitenkaan sillä lailla rämpyti rämpyti kompaten, vaan enemmänkin sillä lailla. Lähdetään siitä nyt liikenteeseen. Tässä on ensin tämä biisi ja sitten tämän biisin jälkeen niin minä puhun hieman seksteissä soittamisesta, eli se oli tommonen instrumental-versio, ja kuten huomas nokkelimmat pokkelimmat siellä, niin en laittanut tuota tabulatuuria siitä melodiasta ja siitä slaidihommasta, vaan sen voi sieltä esimerkiksi koittaa poimia itse aivan katsomalla ja kuuntelemalla, koska se kehittää kaikkea. Mutta sitten siellä taustalla tapahtuvia juttuja, mitä se kitara numero 1 soittaa, niin niitä juttuja on siinä tabulatuurissa. Ja me näytän nyt vähän. Kaikki pohjaa siihen, että osaa soittaa A-duuri, B-duuri, E-duuri ja sismolli soinnut. Myös se yhden gismollin sieltä, eli G yleennetyn. Ja kun osaa soittaa ne useammasta eri paikasta,
niin sitten vasta tämä taivas tässä aukeaakin. Eli ensimmäinen asia, me voisin näyttää, että miten me, niin kuin, voisin, miten me ketjutan siellä niitä sointuja. Eli mulla on tämmöisiä, niin kuin, mä matkustan A-sta B:n kautta E:hen. Ja ensimmäinen tapa on se, että kun mulla on täällä A-sointu näin, mites mä kääntyisin tälle kameralle? Näin. Sitten mulla on tässä B-sointu. Ja mulla on täällä E-sointu. Tää näyttää, tää on niin kuin C-duuri, mutta meillä on barreja täällä. Eli C-duuri täältä. C ylennetty, D, D ylennetty, E-duuri. Mulla on tässä kakkoskieli, eli toiseksi ohuin kieli, ja sitten neloskieli. Niin me soitan tämmösiä otteita. Mulla on A-duurin kohdalla näin. Sitten kun tulee B-duuri, eli H-duuri, mulla on tämmönen ote. Ja sitten E-duurissa on tämmönen ote. Eli pikkusen muuttuu. Ja nyt kun mä soitan vuorotellen nämä kielet. Näin. Ton voi tehdä, ja tää on siis improvisoitua komppia, eli sen voi soittaa joka kerta vaikka eri lailla, kunhan on niitä keinoja tältä kaulalta. Tossa on yksi keino. Sitten kun ollaan siinä E:ssä aina pitempään, niin voidaan mennä seuraavaan E:hen. Elikkä ensin on A, sitten on B, sitten on E. Ja sitten mennään tänne E:hen, koska täälläkin on E. Niin voidaan tehdä. Ja sitten kun tulee tässä tylsää, niin mennään tänne. Näin. Siinä on yksi tapa soittaa. Sitten toinen tapa soittaa on täältä yläkieltä, eli ykköseltä ja kolmoskieltä. Lähdetään tälle, että etusormi on tällä viidennessä välissä ja mennään. Tässä on A-sointu. Sitten mennään B-sointuun. Ja sitten me mennään E-sointuun, niin me voidaan mennä takaisinpäin tänne nelosvälille. Tai sitten A, B ja tuossakin on yksi E, mutta tuo sillä lailla ehkä minusta ei kuulosta niin perinteiseltä countrylta, kun siitä puuttuu se terssi, mikä tekee siitä sen duurin. Eli tämä ääni puuttuu. Tämä on hyvä ääni. Sitten me voidaan mennä ylöspäin ja 12 väliin asti, niin täällä on E. No sitten esimerkiksi siinä Nurmion biisissä, niin Pulliainen soittaa näin. Eli hän soittaa A:n ja sitten toisenlaisen A:n. B:n ja toisenlaisen B:n. Ja sitten menee vasta sinne E:hen. Ja nämä löytyy parhaiten, kun opettelee E-duuri-asteikon yhdeltä kieleltä. Sitten opettelee sen toiseltakin kieltä. Ja sitten soittaa ne yhtä aikaa. Se mainos kantolan uunissa paistuu. Eli se mitä mä tässä soitan, niin nämä on erilaisia sointukäännöksiä. Nämä kaikki äänet ei ole tyhjästä tempastu, vaan nämä äänet esimerkiksi A-soinnussa, ne on tämän A-barre-soinnun kaksi säveltä. B ja E. Ja sitten ne ensimmäiset oli tosiaan näistä. Ja sitten me voitais soittaa, mä soitin siellä jossain vaiheessa näinkin. Niin ne on näistä.
Eli se E-duuri voi tosiaan soittaa täältä. Ja tää on hankala hahmottaa tämmösenä pitkänä muotona, mutta opettelee vaikka ensin sen, että miten mennään A:sta E, A:sta B:n kautta E:hen. Ja tämä E tulee tästä, että kun meillä on D-duuri, siirretään sitä kaksi väliä ylöspäin, niin tässä on E-duuri. Tällainen soitu hässäkkä. Täällä asuu E-duuri, eli nämä äänet. A, B, E. A, B, E. Eli pieni kertaus vielä. Kun meillä on A, B, ja sitten meillä on tässä E. Tai kun meillä on täällä A, täällä B, niin sitten meillä on E joko tässä, tai ylöspäin. Sitten meillä voi olla A myös tässä. Ja B tässä. Ja E täällä. Ja sitten kun rupeaa näitä soittaa, vaikka eli niillä voi vähän jammailla. Yksi hyvä konsti on semmonen, että soittaa vapaan E-kielen pohjalle. Siinäpä semmoinen aihe tällä kertaa, ja jälleen kerran tämä on semmoinen asia, että tämä pätee erittäin moneen musatyyliin ja moneen biisiin. Ja kuunnelkaapa sillä korvalla, että kun seuraavan kerran kuuntelette jotakin biisiä, missä kitara härvää siellä taustalla jotain, eli ei komppaa sillä lailla rämpyti, niin se on hyvin todennäköistä, että se soittaa näitä asioita. Eikö vain? Kiitoksia kaikille jälleen kerran kommentoineille, toivoneille ja videon katselijoille. Ja pistäkää sinne kommenttia alle, mitä tykkäsitte tämmöstä sisällöstä. Ja ootteko saanut näitä jotenkin käyttöön sinne omaa elämään, jotakin näitä vinkkejä tai tämmösiä. Esimerkiksi onko biisit mennyt ohjelmistoon? Ootteko soittanut keikoilla näitä biisejä, mitä ootte opetelleet? Olisi ihan hauska tämmöstä responssia myöskin saa sieltä, että missä päin näitä biisejä soit. Rovaniemi kiittää ja kuittaa. Palaamme asiaan piakkoin. Moi!